Morjesta, mun nimi on Mikko-Pekka ja tervetuloa mun kanavalle. Me ollaan nyt Rovaniemellä, mun kotikaupungissa. Ja täällä on aika paha tulva. Tää video kertoo siitä. Mä olin seurannut jo muutaman viikon uutisotsikkoja siitä, miten Rovaniemellä tulva on eskaloitumassa pahemmaksi kuin 10 vuosiin. Ja pakkohan se oli lähteä vähän dokumentoimaan, mitä kotikaupungissa tapahtuu. Seuraava pysäkki on Rovaniemi. Pitkästä aikaa. Samalla tää oli myös loistava tekosyy käydä moikkaamassa äitiä, jota ei ollut nähnyt koko koronakevään aikana. Ja sieltä saapuu. En kerran syö, niin äitillä oli mulle ruuat mukana. Kuppia mukana. Mitä? Onko se mitään omaa kuppia mukana? Ei, mulla on vaan kameroita. Meidän ensimmäinen kohde oli Vikakönkään retkeilyalue, noin 15 kilometriä Rovaniemen keskustasta pohjoiseen. Se voi olla aika monelle rovaniemeläiselle tuttu alakoulun tai yläkoulun luokkaretkiltä tai retkeilypäiviltä. Siellä on itsekin tullut monesti käytyä nuorena, mutta ei sitä kyllä tällaisena ole ennen nähnyt. Me tultiin äitin kanssa tänne Vikakönkäälle Riippusillalle ja tää oli oikeastaan se suuri syy, miksi mä lähdin Oulusta kattoo. Mä näin muutaman Instastorin tästä ja piti tulla kattoo omiin silmiin. Ja onhan tää ihan järjetön. Siis aivan käsittämätön määrä vettä. Mä en oo ikinä nähnyt näin paljon sitä täällä. Täällä tuo tulva näyttäytyy kaikkein aggressiivisempana. Se voima, millä vesi puskee tuosta koskesta läpi, on jotain aivan uskomatonta. Siinä kyllä tuntee oman pienuutensa. Mitäs mieltä sä olit nyt Vaattukinkönkäästä? Vaattukinkönkäässä on... Oliko tää Vikaköngässä? Tämähän on Vikaköngässä. Se oli vikasana se vaattukin. Tämähän on vika. Autua ei tule eikä mene. Tässä on hyvin joutsenia, mutta nää vois olla metsähanhia, niin on kiinnostavia. Ne on metsähanhia, koska niillä on oranssi nokka ja oranssit räpsket. Ja sitten nämä tässä eempänä, joilla on musta kaula, joka on joutsen takana tuossa kököttelevät, niin ne on valkoposkihanhia, kun niillä on valkoinen poski ja musta kaula. Nyt minä olen saanut uuden lajin metsähanhi. Kannatti herätä. Selvä. Ja seuraava etappi. Me ollaan nyt Vaattukinkönkään retkeilyalueella, jossa tulva myös puskee aika korkealle, mutta toistaiseksi pitkospuilla pääsee kävelee. Äsken oli vähän semmonen laiturifiilis, mutta katsotaan paheneeko vai paranneeko. Kyllähän se paheni. Vaattukinkönkkäällä osa retkeilyalueesta oli ihan kokonaan veden vallassa. Siellä joki tai koski puski mettän läpi ja pitkospuiden yli. Ja ei sinne kyllä ihan kauheasti kannattanut lähteä seikkailemaan, kokeilemaan onnea. Virta oli sen verran voimakas, että jos se olisi napannut mukaan, niin se olisi ollut menoa sitten. Lentelin siellä vähän droneja, kävin sillä tutkimassa niitä uponneita pitkospuita. Ja sen jälkeen lähdettiinkin sitten kaupungin kautta kotia. Tästä mä oon kuljenut kouluun aina pienen. Kyllä ensimmäisen päivän seikkailut oli siinä. Nyt on koluttu mestat. Katsotaan mitä huominen tuo tullessa. Minkälaista silloin löytyy. Se on hyvää yötä. Huomenta täältä kotikotoa. Nyt on hyvin nukuttu yö. Ja seuraava tulvan tutkimispäivä valkenee. Tästä pitäisi lähteä nyt liikkeelle äkkiä tutkimaan ennen kuin bussi lähtee takaisin Rovaniemelle tai siis takaisin Ouluun. Tai varmaan junaa tai bussi, luultavasti bussi.
Seuraavan päivän kohde oli sitten aivan eri suunnassa. Lähdettiin ajelee Auttinkönkäälle päin, joka on myös aika hieno retkeilyalue. Matkalla pysähyttiin Vanttauskosken voimalaitokselle, jossa oli täys ohijuoksutus menossa. Ja jos Vikakönkäällä oli massiivista kuohua, niin Vanttauskosken voimalaitos laittoi sen kyllä seuraavalle tasolle. Aivan uskomaton se sekasorto ja myllytys, mikä siinä patoluukkujen alla kapeassa uomassa oli. Tuossa on sitä aitoa vesivoimasähköä. Tästä sitä saa. Auttinköngäs on taas ehkä mun nuoruudesta parhaiten mieleen jäänyt retkeilyalue Rovaniemen lähistöllä. Siellä on semmonen vanha tukiuittajien pato, josta puskee vesiputous läpi sellaiseen aika syvään rotkoon. Ja on se tehnyt vaikutuksen. Vieläkin muistaa junnuna, kuinka siellä on käynyt ja ihmetellyt, että on massiivinen ja jopa vähän pelottava paikka. Tästä padosta on siis puskettu aikanaan tukkeja läpi, eli tuo pato on ollut sitä varten, että on saatu vettä kontrolloitua, jotta sit tukki-uittouomaan saadaan sitä tarpeeksi. Melko kovia ukkoja on ollut kyllä hommissa silloin aikanaan, kun ovat siitä tukkeja läpi puskeneet. Tänne Auttinkönkään maisemiin päättyy nyt video Rovaniemen tulvista. Kiitos kun olit mukana reissussa ja nähdään ensi videolla. Seuraavaksi lähtee Ouluun juna tai bussi ja katsellaan mitä siellä sitten. Seuraavaan seikkailuun!